Nöh, sieltä. Juu, hän on, kato kun hän. No hän tulee kans, kato. No joukkueenjohtaja. Joo, joukkueenjohtaja meni jo, hei. Ja komentoa pitää. Joo, ne on kyllä niin sopea perhe. On se hyvä. No hännät on niin hyvät. Näin on. Ne on kuin huiskat. Kyllä. Täältä päin tuulee. Joo. Aha, kannattaa. Niin, Kiki antaa kyytiä. No siihen Kiki. Nyt se sanoo se ääni. Näin on se kutsuääni. Tule pian hakemaan, Mia tulee. Mistä sä kävit? Oliko sä pitkällä? Tule hakemaan, Mia tulee. Tule äkkiä hakemaan. Minne sä menit? Minne? Kauhea, kun sä lähdit pitkälle. Hirveen miten pitkälle. Tää on niin hyvä, että tästä menee ihan väkisin. Kato Potsen alahuumaisesta. Tää on viimeinen, millä se saakso kerjautuu. Näytä miten Nami. Näytä miten ihanaa. Noin, Miten? Näytä maistelukohtaus. Miten Nami. Ensin syödään, sit vasta maistellaan. Ihanaa Namia. Voi miten ihanaa Namia. Näytä miten noin Oi. Ja mun mielestä paras siinä on Sitten kun sä työntää ton koko mun naama ja tajuuttavalla on Nami. Se menee niin uskomattomaksi toi alahuuli, kun se on niinku... Mun pian olisi paksa nyt saada Namia. Oliko ihanaa? Ja se on, kato, se ei oo huomannut. Ja on Vilmakin ihan tietoinen tosta jo. Kyllä vähän on Kato, karvat on, se ei pystyy. Paunoa. Kato. Ei. Kato, kun toinen haluaisi leikkiä. Riita tulee. Tulee Riita, on sen näköinen. Ei pois vaan. Riita tulee, eikö oo? Onko se tullut sun alueelle, Ei, mutta sehän oli tosi vihaisen näköinen. Joo. Eikö viedään pois? Ei onnistu tuo tapaaminen nyt. Riida, nyt se tulee taas. Nyt. Se voi mennä tuon verkon läpi. Kato, toi kiertää. Kiertää. Ilmakaan lähellä. Ei me. Se tietää. Oliko se tappaja, oliko? Vaarallinen. Hirvittävän iso ja vaarallinen. Säkö oisit sen ihan lihoikki? Joo, sä saat hyvän vahdin tosta. Ei ainakaan sijat tunkeudu alueelle. Herran Jumalasta syönyt eväät nyt. Ja hän ei pääse tekemään nyt mitään. Kato. Joo, kuka on vienyt minun ja nyt ei niinku... Voi reppana. Se on tosi kiukkuna ja tarkkaavana. Oh. Nyt se syö siellä. Toi Vilma paljon noista uhotteluista välittää. Oikein. Ei se välitäkään, kato onhan sille koiratkin tosi pahasti uhoillut ja haukkunut. Ei se välitäkään, mutta mä pelkäsin sitä, että jos toi puree sitä, niin kyllä sit voi purra takaisin. Juu. Tää kävi täällä. Joo. Sitten koirat tykkää sitä kylkeä, se heittäytyy yössä. Onko se poika? On niillä kaikilla. Nyt Jesse kuule. Tuvi, hei, siksi sä vähän tänne? Nyt on sikamarkkinat. Voiko pitkä tuo nokka? On nätti kuin mikä. Mikä sen nimi on? Tufi. Tuliko se metrolla vai? Herra Jumala, miten hoikka ja hontalo se on. Ei todellakaan. Sitä mä just ajattelin, että te nostatte sieltä. Houkutellaan se tuohon häkkiin ja sitten niin toinen nostaa toisesta päästä. Paljon tää painaa? 40 vähän päällä. Joo, ja se on korkeampi kuin tämä. On siinä jo. No niin, herässä te vähän, että Oho.
Jesse on ihan sekaisin nyt. Jesse ei tiedä mit... Jesselle pitää olla lakua, nyt se menee ihan sekaisin. Suopuuri tukeltaa nyt tuolla kasvattajaluona vähän kyytiä noita muita possuita, niin se pelkää. Joo. Niin kuin huomaa, karvat nousi. Joo. Kun sitä puri tosiaan niin kuin semmonen näin pieni possu. Niin eikä vaan näti. Kärsitään. Kärsitään.